Hei! Tervetuloa ensimmäiseen Meet the Rig-jaksoon. Tässä ohjelmasarjassa me käsitellään eri ihmisten seikkailuautoja, millä kukakin ajaa, mitä kukakin käyttää, miten on rakennettu, tällaiseen niin kuin review-tyyliin. Ja nyt ensimmäisen jakson kohteeksi päätyi minun jeeppi. Eli minä olen Sami, toinen tekijä Kova Expeditionista, niin kuin varmasti vanhemmista videoista tiedätte, mutta uusille katsojille tervetuloa mukaan. Ja heti alkuun pitää mainita, että jos seikkailut, autot, luonto ja tekniikka kiinnostaa, niin ihmeessä tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi, kerro kaverille. Meillä on tälle vuodelle 1000 seuraajan tavoite YouTuben puolella, niin päästään siihen. No lähdetäänpäs käymään läpi sitten tätä varsinaista esittelykohdetta tässä jaksossa, eli mun oma jeeppi, joka on niin kuin pääasiassa harrasteauto ja seikkailuauto, mutta toimii myös sitten niin kuin käyttöauton ominaisuudessa myös, eli kauppareissut ja muut, jos tarvitaan, niin hoituu myös sillä, mutta vähemmissä määrin sitä kyllä tosin, että pääasiassa tähän harrastukseen. Auto on siis Jeep Grand Cherokee 2003 vuosimallin. Moottori on 2,7 litrainen diesel, suora, vitonen, Mersun kone, turbodiesel. Sen perässä on Mersun 5-vaihteinen automaattivaihteisto ja siinä on sitten sen perässä vielä kaksiasentoinen jakolaatikko, mikä on sitten ihan muissakin tämän mallisarjan versioissa käytössä moottorista riippumatta. Eli siitä löytyy sitten nopea neliveto, ikään kuin jatkuva, ja sitten hidas neliveto lukittu. Se nopea neliveto on automaattinen ja se on niin kuin normaalitilanteessa täysin takavetoinen, mutta siinä vaiheessa, jos takapyörä alkaa lipsumaan, niin sitten se kytkee automaattisesti myös etuakselia mukaan. Aletaan käymään vaikka läpi ihan täältä niin kuin etuosasta alkaen. Ulkopuolella ei sinänsä ole niin kuin ihan hirveän paljon tehty. Varsinaisesti ei ole rakenneltu isoja puskureita tai muuta. Vakiopuskuria on toki trimmattu ja aika tosi paljon. Siellä piti tehdä tilaa pyörille ja muun muassa toi tuulilasinpesun nestesäiliö piti siirtää konehuoneen puolelle. Voidaan näyttää sitä kohta erikseen, mutta sen vakiopaikka oli tässä etukulmassa puskurin sisällä ja se oli aivan tiellä siellä, kun lähdettiin leikkaamaan uutta linjaa puskuriin, niin sehän jäi tuohon, niin se piti sieltä riisua pois ja sijoittaa muualle. Vakiot sumuvalot myös elää suurin piirtein näillä paikkeilla molemmilla puolin tuossa autoa, niin ne sijoiteltiin uudestaan tuohon rekisterikilven molemmille puolille. Niitä varten tehtiin sitten erikoinen tai niinku spesiaalit braketit tuohon. Suunnittelin itse tuon designin ja sitten tulostettiin sellaiset muovista ja lopuksi maalattiin. Kaikki näyttäisi istuva ihan kohtuullisen hyvin ja valot löyti siitä hyvän paikan. No jos lähdetään menemään sitten vähän niin kuin taaksepäin tässä kokonaisuudessa, niin renkaathan siitä tulee ensimmäisenä sitten vastaan. Nämä on Nokian Outpost All Terrainit. Nämä on ollut mulla nytten, tää on 3. kesä, kun tää nyt on sitten jo nytten tulee näille. Ja on toiminut hyvin. Kaikki paikat, mihin on ajettu, niin näillä on selvinnyt, eikä ole jäänyt niin kuin siitä kiinni tavallaan. Et ihan hyvin. Tää on 265 70-17 kokoinen, eli noin 32. Ja 17-tuumainen ihan perus teräsvanne. Siinä ei mitään sen kummempaa. Offsetti on 10 tälle vanteelle. Ja se jää justiinsa tällä renkaan leveydellä niin tuohon kaarelle, että on ikään kuin katulaillinen sitten, että jää toi renkaan kuvio tonne pyörän kaaren sisään. Se on sitten katsastuksessakin ihan ok. Alustajuttuja tästä edestä voisi sen verran sanoa, että etujousi on Omen eli Old Man Imun valmistama ja sitten sen kaverina on 10 millin tämmönen korotuslätkä. Eli yhdessä jousi plus se lätkä on 50 milliä eli 2 tuumaa. Eli 2 tuuman korotus edessä. Iskuvaimentimina toimii Bilsteinin
5160, eli se on niin kuin lisäsäiliöllinen versio siitä perus 5100. Ja nyt tämä viimeisin setuppi on ollut jo yhden seikkailun verran alla ja täytyy sanoa, että se toimi tosi hienosti. Ajotuntuma on nyt paras, mitä tämä auto ikinä ollut. Sitten löytyy myös Quick Disconnectit tuolle kallistuksen vakaajalle, eli tuolla on sokka, mikä otetaan irti toisella puolella kanssa ja sitten saadaan tämä vakaajatanko irrotettua akselista, jolloin saadaan sitten maksimijoustot tuosta akselista ulos. Ja sitä varten, että sitten tämä ei missään tilanteessa tämä koiranluu ja vakaajatanko tuolta pääse tulemaan niin kuin jousen kanssa kosketuksiin tai muuta, niin tänne ripustimen lisäsin ja sitten mulla on erillinen vielä semmonen lenkki, missä on sitten semmonen karbiinihaka, millä sen saa sitten sidottua tämän paketin tähän kiinni ja ylös niin, että se ei siitä sitten pääse tippumaan tai mitään muuta. Eli siinä olisi niin kuin käytännössä etuakseli on vakio, Danan 30, tuossa etuperässä on, niin kuin on myös takana, on Jeepin oma Varilok luistonrajoitin ratkaisu, eli toimii vähän niin kuin limited slip nyt toimii, että jos toinen pyörä alkaa pyörimään nopeammin kuin toinen, eli tämmöisessä huonolla pidolla on toinen pyörä, niin sitten se pyrkii kytkemään lukkoa päälle tuossa tasauspyörästössä ja sitten siirtämään sitä voimaa tuonne paremmin pitävälle pyörälle. Ja sekin toimii aika hyvin. On ihan selkeästi systeemi siis kaiken puolen toimii edelleen, vaikka on niin vanha auto ja paljon ajettu ja muuta. Ja se on ihan kiva. Mä tykkään siitä, kun se on niinku huomaamaton siinä omassa toiminnassaan. Sieltä ei niinku, se ei pidä itsestään minkäänlaista meteliä, mutta auto etenee vaan sitten niinku luotettavasti ja ehkä sillä tavalla ennakoiden. Ei mitään erikoista. Sitten voidaan katsoa tuonne taaksepäin, niin luonnollisesti sama setuppi pyörissä ja iskunvaimentimissa, tietysti myös takana. Takajousi tosin on sitten, ei olekaan enää omeenjousi, vaan tuolta löytyy Iron Rock Offroadin 3 tuumaa eli 75 milliä korottava jousi. Ja syy minkä takia takana on tuumaa korottavampi jousi kuin edessä, niin on lähinnä vaan se kantavuusasia. Eli alun perin oli sama jousipaketti myös takana ja seikkailuvarustus kyydissä, niin auton perä pyrki roikkumaan. Sitten niin tuli semmoinen epäbalanssi keula ja perän väliin ja sitten se näytti hölmöltä koko ajan. Eikä se varmasti toimikaan oikein silloin se ikään kuin auto kokonaisuutena, niin siihen vaihdettiin se Iron Rock Offroadin pikkusen kantavampi jousi ja sen jälkeen sit se ajo on ollut tosi hyvä. Eli perä on ollut just aina oikealla tavallaan korkeudella. Kuormaa kun on ollut päällä, se ei ala roikkumaan ja ajotuntuma on kaiken kaikkiaan niin kuin hieman ehkä vakaampi ja rauhallisempi verrattuna siihen niin kuin ensimmäiseen setuppiin. Eli se oli hyvä muutos ja toimii näiden Bilsteinien kanssa nyt myös tosi hyvin. No sen verran täytyy mainita vielä tuolta takaa, että sieltä löytyy vakiokallistuksen vakaaja. On sieltäkin vaihdettu pois ja tilalla on Adcon paksumpi vakaajatanko. Näissä JP:issä tapaa olla vähän niin kuin se vakio kallistuksen vakaajatanko sen verran ohutta tekoa ja ikään kuin löysää, että se varsinkin kun on teltta katolla ja painoa näin, niin se ajotuntuma on hieman vallaton. Se pyrkii se kori huojumaan tarpeettoman paljon, niin sitten se paksumpi kallistuksen vakaajatanko luonnollisesti vakautti sen ajotuntuman sellaiseksi, että auto kulkee nyt niin kuin juna. Menee tosi hyvin. Sen lisäksi meiltä löytyy sitten luonnollisesti vielä säädettävät tukivarret. Ne jäi tuossa edessä mainitsematta, mutta edestäkin löytyy. Eli meillä on ylätukivarsi, tässä Jeepissä semmoinen kolmiotukivarsi, 2 kiinnipistettä tuolla korin puolella ja 1 akselin puolella. Se on säädettävä nyt, se on Iron Rock Offroadilta. Se sitten on pitkittäis alatukivarret, ne on Core 4x4 ja säädettävät myös. Ja rasvattavat puslat niissä kaikissa. Ja edessä on
Myös säädettävät niin kuin pitkittäistukivarret ylemmät ja alemmat. Ne on Core 4x4 ja sitten toi Panhardi on säädettävä. Itse asiassa se oli jo tässä autossa, kun mä sen ostin. Ja mä veikkaan, että se on ehkä Rough Countryn valmistama, mutta en ole varma siitä. Mutta joka tapauksessa sieltä löytyy akselin puolelta kumipusla ja sitten tuolta korin puolelta löytyy sitten vähän niin kuin Johnny Jointti, semmoinen kiinteä nivel. Eli se on tosi laadukkaan oloinen se Panhardi kyllä. Ja sillä saatiin säädettyä, se oli pikkusen niin kuin väärin säädetty tuossa aikaisemmin ja sitten huomattiin, että pyörä raapii tukivartta toisella puolella enemmän kuin toisella puolella. Mittailtiin pikkusen ja säädettiin ja nyt on akseli keskellä. Eli säädettävät komponentit, varsinkin tällaisissa, missä on niin kuin jäykkä akseli myös edessä, niin säädettävät komponentit siellä on ehdottoman tärkeitä. Niin kuin tosi vaikea, varsinkin korotettua autoa, on saada sitten toimimaan oikein ilman, että sitä saa sen korotuksen jälkeen säädettyä niin lähelle kuin mahdollista, niin sitä ikään kuin vakiospeksiä, missä kaikki kasterit ja muut on ollut siellä. Eli niihin kannattaa panostaa. Kurkataan vielä sinne konehuoneeseen nyt, kun ollaan tässä Pop the Hood. Eli täysin vakio konehuone. Käytännössä tekniikan puolelta ei ole mitään tehty sille. Mersun 2,7 litrainen suoravitoinen, niin kuin sanoin. Lisäsähköä on täältä tietenkin vedetty, siinä on sulakerasiaa sille, eli toinen akku on tuolla takana, katsotaan sitä myöhemmin tuossa lisää. Ja täällä löytyy sitten se tuulilasin pesuri, uusi nestesäiliö, eli ihan tuommoinen yleismallin säiliö, jolle tehtiin erillinen tämmöinen ohutlevyviritelmä tähän näin. Ja sitten nämä syöttöletkut, mistä se neste tulee tonne tuulilasille, niin tuolta ilmastoinnin ja muiden letkujen kautta ja myös sähköt pumpuille saatiin johdatettua. Eli tuolla nurkassa oli ennen, nyt on täällä. Ja ne vakiot, alkuperäiset pumput, mitkä oli siinä toisessa säiliössä myös, niin löytyy nyt paikkansa tästä uudesta säiliöstä. Saatiin niitä hyötykäytettyä siinä. Eli ei mitenkään niin kuin kovin monimutkainen modaus tämä, mutta ehdottoman tervetullut siinä mielessä, että nyt siellä on huomattavan paljon enemmän tilaa tuolla edessä pyörille elää. Voitaisiin katsoa sitten sisätilan setuppia. Aloitetaan tuosta etupenkiltä, miten kuljettaja operoi siinä kaikkia asennettuja lisälaitteita ja vaikka karttaa. No niin, eli sisätila tästä kuskin paikalta katsottuna niin kans hyvin basickia, ei mitään isoja muutoksia ole tänne tehty. Yritetty pitää sillai simppelinä, mutta hyvin hallittavassa olevina myös niin kuin kaikin puoli. Eli mitä tästä nyt selkeämmin hyppää silmille luonnollisesti, niin on tähän alueelle niin kuin vakion soittimen paikkeille on tehty sitten telineitä, missä kulkee radiopuhelin, tabletti ja sitten ihan matkapuhelin. Eli tässä ne on helposti saatavilla. Ja mikä on niin kuin mun mielestä parasta, niin kaikki on magneetilla toimivia. Eli meillä on magneettinen teline tässä kiinni tässä konsolissa ja sitten teräslätkät on näiden laitteiden selkäpuolella ja sitten se magneetilla istuu siihen paikalle. Eli ei tarvi mitään sellaisia puristeltavia kiinnikkeitä käyttää puhelimille tai muille, vaan ne on tässä hyvin saatavilla. Ja nämä magneetit on tosi pitäviä. Tabletilla samalla tavalla, pari pistettä täällä selkäpuolella ja sitten soittimen molemmin puolin, siinä on sitten noin kiinnikkeet sille. Ja toki magneeteissahan on se ilo, että mikä vaan käy sitten niin kuin mihinkä vaan nyt, että jos mä haluaisin muuttaa setupia jotenkin tai käyttää jossakin muussa kohdassa, vaikka puhelinta tossa, niin sehän onnistuu. Tää on tosi kätsy. Soitin on vakio tuolla taustalla ja soittimen pikanäppäimet löytyy täältä ratin takaa, niin ei edes sinänsä haittaa, vaikka tämä tabletti peittää näkyvyyden sitten tuo soittimelle. Se on hyvä. No sitten täältä löytyy mun polvien edestä vielä inverterin, ikään kuin kaukosäädin. Eli tästä kytkimestä pystyn säätämään inverteriä pois ja päälle sen mukaan, kun miten sit tilanne vaatii. Et sellainen on tää kuskin paikka. Tässä on kaikki mulle hyvin saatavilla ja
tällä on niin kuin selvitty tosi hyvin tähän mennessä, enkä mä nyt usko, että tähän mitään sen kummempaa edes nyt tarvii. Tabletti on tosi hyvä olla olemassa, siitä saa kartat näkyviin ja Gaijaahan me ollaan käytetty niin kuin siitä aiemmasta videosta näitte, niin tässä se mulla pyörii. No hyvä, voitaisiin katsoa seuraavaksi takapenkkiosastoa. Takapenkillä onkin tehty vähän enemmän kuin mitä edessä, eli siinä on otettu 60% nyt tuosta takapenkistä pois. Tää vastaavanlainen deletehän vähän niin kuin samaan tyyliin oli jo aikaisemmin. Silloin aikaisemmassa versiossahan tässä jääkaappi oli näin saatavilla. Nordic Trails Vol 1 ensimmäisessä jaksossa, jos teitä kiinnostaa, jos et ole sitä nähnyt, niin käytetään käytännössä se koko ensimmäinen jakso siihen, että rakennetaan tähän tämä setuppi, mikä se oli se niin kuin versio 1. No nyt tähän versio 2. Mä halusin, että jääkaappi lähtee tältä kohti pois ja mä haluan säilytystilaa nyt tähän penkin taakse, tai etupenkin taakse, takapenkin tilalle, niin tein tähän säilytyslaatikon, missä käytännössä kaikki työkalut kulkee mukana. Eli sieltä löytyy kaikki työkalut, käsityökalut, mitä on reissulle hyvä olla mukana. Yleismittari, hanskoja, lapio, sitten niin kuin recovery-varusteet, eli vetoliinoja ja köysisakkeleita ja sellaisia. Ja sitten löytyy vielä niin kuin semmosia pikavaraosia, eli luonnollisesti pitää olla rautalankaa, ilmastointiteippiä, nippusiteitä, putkiklemmareita ja kaikkea semmoista. Saattaa olla jotain yksittäisiä ruuveja ja muttareitakin, mitkä on niin kuin tämän auton koko luokkaa ympäriinsä, mitä käytetään, niin jos tarvii. Niitä on aina mukaan hyvä kantaa. Ja jotain muuta perusleiriytymisvarustetta on vesuria, kirves ja sahaa ja tämmösiä, että mitä sitten kuvitteliskaan tuolla tarvitsevansa reissussa. Ja sitten kun tää kansi on kiinni, niin tää toimii tämmöisenä heittopaikkana, että mulla on sitten vaatelaukku on tossa tai sitten meillä oli edellisellä reissulla esimerkiksi oli sitten puusäkkiä oli kans tossa ja sitten toi grilli, ne kulki tossa hienosti. Hyvää tilaa siinä. Niin ja sitten tosiaan ton hupiakun päävirtakytkin on myös tossa. Se on kuskille saatavilla siinä ajellessa pystyy kääntämään hupiakun syötön sitten kokonaan pois, jos on sellainen tarvis. Katsotaan myöhemmin sitä hupiakkujuttua vielä vähän lisää. Sama EcoFlow tuossa, mikä oli aikaisemminkin. Suurin piirtein samoilla paikoillakin, missä se on aikaisemminkin ollut. Tuo on ihan hyvä paikka sille. Ja no, takapenkki on sitten toi 1/4 on tuolla edelleen paikallaan. Eli tää on koko ajan rekisteröity 5 ihmiselle luonnollisesti, mutta eihän tää ole tehokkaasti 3 ihmisen käytettävissä, mutta ei se haittaa. Se on kuitenkin ihan hyvä olla varulta toi yksi ylimääräinen paikka. Monestihan tällä niin kuin suurin osa tulee, mä ajan yksin, välillä on sitten apukuski ja sitten tosi harvoin siellä tuolla takapenkillä kukaan istuu, mutta kyllä semmoisiakin reissuja on, missä se 3. ihminenkin sitten mukana istuu, niin se on hyvä hällä siellä olla paikka. Eli se olisi tää takapenkki setuppi olisi sitten sellainen. Mennäänpäs katsoa sitten toi konttihomma vielä lopuksi. No niin, katsotaan vielä toi takakonttisetuppi. Eli pääpiirteittäänhän se näyttää nyt samalta kuin siinä versio 1, mikä tehtiin silloin Nordic Trails Vol 1 varten. Eli tämä sama taso, jakajataso tässä edelleen on ja näin, mutta on tätä nyt pikkusen maustettu sen jälkeen. Ensimmäisenä huomion kiinnittää luonnollisesti vararengas täällä takana. Täyskokoinen, samankokoinen kaikki muutkin, sama Nokian Outpost All-Terrain. Ja se vie aika ison osan tosta, mutta se on kuitenkin tärkeä kantaa mukana. Ja mä en halunnut tähän autoon tehdä mitään ulkopuolisia niin kuin pyörän säilytysjuttuja. Niin mä pidän sitä tuolla sisällä ja kyllä sen kanssa tulee toimeen. Vanha kunnon pöytätaso löytyy edelleen, eri niin sanottu perälevykeittiö toimii sillä erotuksella, että nykyään tässä keittiön levyn pinnassa on aluminoitu, tai pinta on aluminoitu. Tässä on ohkainen alumiinilevy ja sen lisäksi tämä pöytä on nyttemmin muunnettavissa ihan niin kuin irtopöydäksi, eli täällä on tehty tämmönen jäykistekehikko ja sitten on kierteet joka nurkassa, niin näihin saa ruuvattua sitten jalat paikalleen ja sitten saa otettua jonnekin tohon sivummalle, jos tarvii ruoanlaittoon tai mihinkä vaan pöytätasoon. Niin tää on nyt pikkusen viety taas eteenpäin siitä ensimmäisestä versiosta.
Pöydän jalat löytyy täältä. Ne on ihan tavallista huonekaluputkea, joihin on sitten hitsattu tuonne ruuvi ja sitten tulpattu muovitulpilla toi siistiksi. Ja miten nämä täällä pysyy, niin siellä on myös sitten tulostetut semmoset bracketit, johon tällaisella snapiliitoksella saa sitten tämän jalan paikalleen. Tolla lailla. Sitten levyn pinnalla tai tässä päällä nykyään sitten elää semmoinen alumiinilaatikko, jossa mulla on kaikki ruoan laittovälineet ja sitten kaikki kuivamuonat sitten reissuilla. Ja kaiken lisäksi niin kansi on tiivistetty ja kunnolla kiinni, että jos tulee jotain tarvetta säilyttää tää niin kuin vaikka auton ulkopuolella, niin täällä menee tiivistenauha ja kunnon lukittavat niin kuin salvat saa ihan niin kuin avaimella lukkoon, jos tarvitaan. Sitten laatikon vierellä elää jääkaappi omalla slaidillaan. Eli tein itse tällaisen ulos vedettävän telineen jääkaapille. Sen saa tähän nyt sitten hyvin esille ja täältä pystyy ottamaan helposti mitä tarvii. Pari kappaletta lukittavia slideja alumiinista rakentelin tähän sitten tämmöisen tarjottimen, mihin sitten ikään kuin 4 pisteestä on sidottu tää jääkaappi kahvoistaan. Ja se toimii hienosti ja on tukevasti siinä paikallaan. Vararenkaan molemmin puolin kulkee kans sitten asioita, eli retkituolit, mitkä näkyy tuossa taustalla, niin niiden paikka on tässä päällekkäin. Siellä takana retkituolin pussit. Retkituolien takana on toinen vesisäiliö. Toisella puolella rengasta on uskollinen vanha keitin. Ja sitten toinen vesisäiliö kulkee sitten täällä. Eli on 2 tämmöistä 12 litran vesisäiliötä reissuilla sitten matkassa. Kaikki mahtuu just eikä melkein tänne paikalleen. Ja systeemi toimii ihan kohtuullisen hyvin. Vararenkaan sisällä on sitten tässä vanteen sisällä niin renkaan täyttöön sitten paineilmaletkua, pistooli ja sitten on vielä noin hyppykaapelit sitä varten, että jos täytyy itse ottaa virtaa jo toisesta autosta tai antaa jollekin virtaa tai näin edespäin. Hyppykaapelit pitää olla aina matkassa. Konttitilan sivulta löytyy inverteri, mille se kaukokäyttölaite oli tuolla edessä. Ja se on 400 wattin puhdas siniaalto inverteri ja sen ikään kuin päätarkoitus on ruokkia EcoFlowta. Eli EcoFlown ongelma on vähän niin kuin se, että 12 voltin tästä tämmöisestä niin kuin tupakansytkäliittimestä tulee maksimissaan, se ottaa 8 ampeeria. Eli tekee 12 voltin järjestelmässä 96 wattia. Ja sitten kun se on niin tilava, miltei 900 wattituntia se EcoFlown tilavuus, niin jos käy niin, että se meneekin leiri yön ja illan ja yön aikana tyhjäksi, niin pitäisi käytännössä pystyä ajamaan sitten se 9 tuntia niin, että se pysyisi koko ajan latauksessa, että sen saisi taas täyteen seuraavaa iltaa varten. Ja se oli ongelma aikaisemmin meillä, että se ei niin kuin vaan ole mahdollista, ei auto käy kuitenkaan päiväaikana niin paljon. Niin puhtaalla siniaallolla varustettu inverteri, joka lataa sitten EcoFlowta. Nyt tällä hetkellä se on asetettu 300 wattiin, toi on 400 wattia asti sitten toi inverteri niin kuin kyvykäs. Nyt 300 wattilla, niin sehän tarkoittaa sitä, että ihan tyhjästä täyteen niin se on alle 3 tuntia. Ja sehän ihan varmasti tapahtuu kuitenkin aina päivän aikana, kun siirrytään paikasta toiseen. Ja no voitaisiin katsoa vielä tonne välipohjan alle sitten, missä löytyy sitten toi akut ja muut. Joo, eli takakonttisetupin alimmalla tasolla sitten kellarissa. Eli täällähän löytyy, näissä JP:issä on vakio varapyöräkotelo, löytyy täältä pohja-alta. Se näkyy tuolta ulkoapäinkin vielä sillä tavalla, että toi polttoainetankki roikkuu ihan valtavan alhaalla tuolla, koska täällä on tää hirveinen sammio täynnä tilaa, joka sinänsä on nyt hyödytöntä, koska ei tonne enää tämän kokoiset pyörät mahdu, että niitä voisi siellä kuljettaa. Niin jotain hyötykäyttöä sille oli keksittävä.
Ja nyt kun tuli toi uusi inverteri-asia ruokkimaan EcoFlowta, niin sinnehän on nyt samantekevää tänne sitten kaapeloida hupiakku. Eli sieltä löytyy Exiden hupiakku, 50 amperituntinen, 450 wattituntia. Siinä on tehoa ja sitä ladataan nyt sit suoraan tuolta auton niin kuin käynnistysakulta, eli laturi lataa sitä. Ja katsottiin tuossa aikaisemmin, niin siinä linjassa on välillä päävirtakytkin. Ensimmäisenä siellä oli se sulake, sitten on päävirtakytkin, sitten on älykäs rele, joka meille vartioi sitä, että milloinka tuolla käynnistysakulla jännite joko nousee tai laskee tiettyjen raja-arvojen, niin silloin se joko yhdistää tämän järjestelmän tai sitten erottaa sen tuosta niin käynnistysakusta. Sitten on toinen sulake vielä ja sitten itse akku. Ja tämä setuppi on nyt niin osoittautunut kans tosi hyväksi siinä mielessä, että mä sain vähän niin lisää kapasiteettia tuohon EcoFlowlle käytettäväksi, kun tällä pystyy sitten vaikka autoissa sammuksissa, kun tämä akku on päivän aikana myös latautunut, niin inverterin kautta pystyy sitten ruokkimaan virtaa tuonne EcoFlowlle vielä, jos tarvitaan, tai ottaa suoraan sitten. Mutta tosi käytännöllinen setuppi ja sitten suhteellisen pieni akku ja kevyt, kun ei kuitenkaan niin kuin se ole yksistään vastaa siitä virrasta, kun on sitten se toinen laite myös. Sitten tässä etupuolella on Arpin kompressori, yksi sylinterinen perus pieni kompressori ja renkaan täyttöä varten lähinnä. Tuottoa oli joku noin 70 litraa minuutissa noilla niin kuin tyypillisillä renkaan paineilla, niin kuin minkälainen vastapaine siellä on sitten tähän järjestelmään nähden, niin sieltä semmoisilta hyviltä seikkailupaineilta jostain 1,5 baarista tai 1,2 baarista sitten sinne maantiepaineisiin, niin ihan kaikki 4 rengasta, niin ei siinä montaa minuuttia mene. Tosi hyvin toimii ja sitten sitä varten on laadukas letku, mikä ei sitten pakkasillakaan jäädy ja jää niin kuin muotoonsa hajoa, vaan ihan tommonen laadukas kumiletku tähän niin kuin täytteeksi. Kompressorille käyttökytkin ja pikaliitin paineilmalle löytyy tästä levyn alta, eli siis eihän tänne tarvi nähdä niin kuin normitilanteessa. Meillä kaikki on pakattuna tässä niin kuin ne oli äsken ja sitten vaan ottaa sieltä vararenkaan sisältä letkun ja kytkee tuohon ja laittaa tuon ilmapistoolin siihen ja lähtee täyttelemään renkaita. Voitaisiin vielä sitten ihan tähän kauniiksi lopuksi katsoa tuo nukkumisjärjestely, eli teltta. Niin, eli sitten majoitteena reissuille toimii tämä vanha sama teltta, mikä on ollut meillä kaikilla reissuilla mukana ihan alusta asti, eli ARB Flinders. Ja tää on tosi tilaava teltta, jopa niin kuin 2 raavaan miehen nukkua täällä, että siinä mielessä on niin kuin leveyttä ja korkeutta ja niin kuin joka suuntaan ihan sairaan tilaava teltta. Hyvä. Perus nukkumaanjärjestely mulla sitten itsellä, kun täällä pääsääntöisesti nyttemmin vaan sitten itekseni nukun, niin makuupussit ja retkityynyt ja vielä Meksikoviltti siihen lisukkeeksi. Tänne on tosi hyvän tilaa tuoda sitten vaatelaukku ylös kanssa, kun illalla kömpii tänne nukkumaan. Jos tarvii vaihtaa vaatteita tai muuta, niin saa sitten hyvin vielä tilaa semmoseen. Ja sähköt saa vedettyä tänne. Tässä on johdonpää ja sitten tuolla helman paikkeilla, tuolla teltan helman paikkeilla on toinen johdonpää, johon saa sitten vedettyä sisältä EcoFlowsta virran. Niin tähän kaareen valon. Tällä ruokittua siihen virtaan ja sitten sen valon molemmissa päissä on vielä toisessa päässä USB-liiti ja toisessa päässä on sitten ihan perus 12 voltin tuommoinen tupakasytke. Et jos vaikka tarvii puhelin siitä ladata tai jotain mitä haluaakaan, niin saa sitten sillä tavalla hyödynnettyä myös. Kattoikkuna ja toinen ovi sitten vielä tuolla toisessa päädyssä, mikä on käytännössä niin kuin vaan iso ikkuna. Joo, tää on kyllä hyvin palvellut kaikilla reissuilla. Hei, tosi paljon kiitoksia, kun katsoit loppuun tämän ensimmäisen Meet the Reek-jakson. Ja jos tykkäsit, niin tosiaan tilaa kanava ja kommentoi alle, mitä tekisit kenties toisin tässä autossa tai oliko sun mielestä hyvin hoidettu homma. Myös tykkää videosta ja kerro kaverille. Saadaan tätä hommaa jaettua vielä laajemmalle yleisölle. Oikein paljon kiitoksia. Ensi kertaan.